Moni teistä oli pyytänyt tätä Game of School. Tässä on kommentit. Me ei olla ikinä ajettu tätä parkkiin, tätä Vuokatin parkkiin. Paitsi tunni tänään. Otetaanko me pääsen alle? Ei, se toimii. Joo. Eli meillä on koko parkki käytössä. Tää alue, koko alue ja toi alue tuolla. Tuolla on reilei sellaista. Te näette kyllä. Okei. Okay. Otetaan tälle selän takaa. Y-ka-ko. Ei vittu. Y-ka-ko. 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 Vittu saa. Mä aloitan. Mun eka setti on tähän. Monkki. Seikki mä aloitan. Mun eka temppu on backlipari satanen tohon hänkkään. Oi oi oi. Mä teen rail ride ja G-turni. Lohoppa. Joo, mä vedän vipi runanboardiin tohon hänkkään alas. Sieltä tuli! Itibits. Koska siinä oli satane, niin mä annan Sane tehdä riidua. Oot siinä, mistä olet tyli yksi jo. Noni. Mä teen Smithin osa kolmoset on turvi. Välillä vois ländää kans jotain. Tästä ei tuu muuten mitään. Katsojat, ottakaa huomioon. Me ollaan tultu Helsingistä asti Vuokat, 8-9 tuntia autossa. Me ollaan väsyneet, me ollaan tänään tehty jo demoja kaikkeen. Pippi Smithi, biitle ja sit satasi tohon bänkkiin sisälle. Te hurrypeini, feikki. Ja mikä tää on feikki lipare? Lohetko. Vedä Smithi triple vipi. Väistä tänne. Tehdään vielä kerran Smithin osa kolmonen. Eka. Taas mun vuoro. Mä vedän heel rewindin tästä vittuun käbistä tätille. Siin tuli eka. Mä teen full whipin tohon bänkkiin sisään. Suoraan tee. Oi vittu! Toka. No, pistää sit kassulle tosta noin hänkkä ylös ja vippi ulos. Ok, mä en oo ikin kans tehnyt tätä. Mä tiedän, mun sisällä on tää temppu. Mä teen se Railroad G-turn. Yeah, vittu! Mitä vittu, ei yes. Vittu niin lähellä! Tässä on triple vipin vielä. Mä en jaksa olla tekniikkaa, koska mä tiedän, että mä en ländää mitään muuta. Mä teen hurrikein 2-100. Eli mä vedän tähän backiin sukarkeen halkkat hiili. Mä kokeilen vielä nyt vika kerran sitä hurrikeeniä. Nice. Fuck yeah! Nyt on tiukka tilanne. Nyt on 4-4. Sanoppa sen. Joo, vedä tähän bankki fingersissä. Vedä beach.
Viimeisellä toka. Joo. Okei, nyt on vika toka. Vikaa toka. Sieltä tuli. Okei, mä teen tähän. Rail ride. Heikko vaan läpi. Nyt päälle. Rä, rä, rä. Skar, skar, skar. Good day. Joo, eli mä vedän tuon vuoran. Ei helvettiä. Yes! Yeah! Skar! Ok. Farspin. Frontipin. Abort mission, abort mission. Abortti. Tehti abort. Viitle, hardi kolmonen. No kyllä se sit tulee. Vittu ku pelästi. Mä vedän tosta letkes railhopin vipin yli. Kova. Nyt. Pysy paikka. What is this? What is this? For what? Why? Ei tullut sieltä. Mitäs se meidän Santerit koittaa tänään? No Hummu sanoi mulle just, että mun pitäis ottaa tästä vibrivindi. Eiku, niin joo, vibrivindi tonne flatille. Niin, sitä minä sanon. Oi. Tuli. Tulla heti. Watch me whip. Watch me nene. Watch me whip. I like it. No, yleisö on sitä mieltä, että se oli. Laskettiin. OK, action replay. Yleisön mukaan laskettiin, eli... Oli. On hyväksytty. Yeah! Mä tein tän vaan sen takia, koska ilman Sanea mä en ois ite tehnyt tätä. Sane ite kokeilu sitä eka. Mäkkilipari tonne. Rona Bordi Aprailius. Joku vippi ulos. Nonne. Vittu ei koko ajan. Aha! Karjala, jos sä katot tän, niin sponsoroi meitä. Me tarvitaan sponsori. Ei tuu mitään videoita, jonka kalja. Menkääpä nyt tohon riviin. Se on räppi. Rivi. Se on räppi. Joo. Dun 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 dun. Jee! Voittaja! Hyvä peli oli. Hyvä peli. Tiukkaa loppuuko. Kiitos Hummulle. Meitsi kuvasta. Joo. Jos tuli vähän huonoa kuvasta hoju, niin on hiljaa. Älä kommentoi mitään. Voi valittaa Hummulle. Pistäkää Hummulle e-mailiin, MySpacei sun muut. Joo. IG-direktiin vaan. Ja Facebook-viesti. Niin jo, tägätkää Hummu teidän videoihin ja kuviin. Joo, mä haluun sitä. Mut joo. Kiitos. Kun. Kiitos. Kun. Katsoit tämän. Katsoitte videon. Videon. Ei, kiitti kaikille, että katoitte. Me tehdään varmaan Sanenka jotain tällaista lisää. Kommentoikaa vaan, että mitä haluatte nähdä, niin... Me kyllä tehdään se. Kyllä. Kuunnellaan teitä. Me luetaan me kaikki kommentit. Nimenomaan. Joka ikinen kommentti me luetaan ne. Ja tota... Oliks siinä muut? Me jatketaan privaa. Video tulee ihan just. Pari päivää te näette sen. Te näette tän vuokattiin trippimatka videon. Ja niin. Ensi kertaa. Peace! Sano kova ääne. Ja tees tää, koska mäkin teen.
What up? Tässä on mun ja Kassun Gamer Studio. Uusiks tää on? Ei, sano tässä on. What up, tää on mun. Tässä on mun ja Kassu, ja humu lähtee nyt kuselle.